Siellä mä asun. Tsarpatti. Muinaishebreaa tarkoittain puhdistautumispaikka. Täällä mä olen kuin Vanhan testamentin Jobi kärsinyt. Ainoat sosiaaliset suhteet on, kun mä tuota verhon takaa kurkistelen, ketä grillillä käy. Tämä on muinaista Ankkulusjärven rantaviivaa, näin mä olen laskeskellut. Täällä asuu paljon mielisairaanhoitajia ja nehän vasta hullua väkeä on. Minä niistä kaikista hulluin. Puhutuin jopa kylähullusta. Mutta eiköhän kavuta tonne harjun päälle.